Kompressiolahkeesta sä saat apua turvonneisiin ja väsyneisiin jalkoihin ja sä palaudut liikuntasuorituksesta paremmin. Kompressiohoito on ollut pitkään jo terveydenhuollossa käytössä ja erityisesti sitä on käytetty urheilumaailmassa nimenomaan tehostamaan urheilijoiden palautumista. Meillä Kipukaupalla tavoitteena oli tehdä kompressiolahkeista tuote, joka on kaikkien saatavilla. Kompressiolahkeita voi käyttää kaikki, mutta erityisesti mä suosittelen sitä ihmisille, jotka liikkuu paljon ja haluaa optimoida palautumisen. Jos sulla esiintyy jaloissa turvotusta, sulla väsyy jalat helposti ja on esimerkiksi levottomat jalat, niin sä saat kompressiolahkeista niihin helpotusta. Kompressiolahkeiden käyttöaika kerrallaan on 20 minuuttia. Sä pystyt itse säätelemään paineen voimakkuutta sekä vaihtaa ohjelmaa sen mukaan, mikä sulle tuntuu parhaimmalta.